Iluri tässä, terve. On kahvihetken aika. Nyt on aika laittaa lisää tavaraa myyntiin. Eli minun vanha puhelin, missä on sormenjälkeä tuolla takana. Pyytää sormenjäljet pois ja näytetään, kuinka hyvältä se näyttää. Siis rehellisesti sanottuna, täällä on jotain naarmoa, pientä naarmoa täällä takana, mutta todella pientä. Peilaa. Eli tämähän ei ole se musta versio, vaan tämä on se lila versio. Eli puhutaan Sony Xperia Mark 2. Yksi Mark 2, sorry. Etupuoli näyttää tältä. Mm-hmm. Ja tässä on, niin kun katsoo, niin tässäkin, niin mä yritin katsoa tässä. Siis tässä on muutama semmoinen ihan pintanaarmu, kun tässä pyyhkii sormenjäljet pois. Mut hyvin, hyvin. Mikä tuolla nyt on tommonen pikku roska? Joku. Noi. Nyt se lähti pois. Niin jotain hyvin, hyvin pientä siellä on. Ei varmaan näy tässä oikein kunnolla. Nyt kun peilaa tolle, niin tulee vielä toi läpi. Mut siis tota... Todella hyvässä kunnossa, siisissä kunnossa. Ja ne, ketkä ei tiedä, tosiaan Sony Xperia 1 Mark 2. Ominaisuukset sen verran, että täällä on kolme kameraa. Eli siellä on laajakulma, superlaajakulma ja zoomi. Sitten tässä on Snapdragon 865 prossu. 8 gigaa rammia. Tallennustilaa 256 gigaa. Ja tässä on silleen, että täällä on... Se, mikä näissä soneissa on kiva puoli, niin täällä on tämä SIM-kortti, telakka lähtee ihan sormilla tässä irti. Ei tarvi olla erillistä SIM-työkalua. Et mä ihmettelen, että miksei tämä ole yleistynyt muissakin puhelimissa. Että Sony käyttää tätä. Ja tosi hyvä. Ja tässähän on silleen, että siellä on SIM-korttipaikka ja muistikorttipaikka. Eli mulla on esimerkiksi ollut 256 gigainen muistikortti tuolla lisäksi. Täällä on nyt volyymi, sormenjälkitunnistus ja sitten tossa on toi... laukasia, eli kameralle laukasin nappi, eli tähän toimii. Tässä on se, mikä on harvinaista monen muuhun, on se, että sä painat puolen väliin ihan sama kuin oikealla kameralla, se tarkentaa, sit kun sä painat pohjaa, niin se ottaa kuvia. Niin se on se, minkä takia yksi suuri asia, minkä takia mä edelleen jatkan Sonissa. Ja sitten se kameraohjelmisto, mikä siellä on, koska mä tykkään siitä tosi paljon, se on helppo käyttää, hyvä käyttää. Mitä mulla on ollut tää puhelin? Toiminut todella hyvin, ei mitään ongelmia. En mä osaa tässä oikeastaan muuta sanoa muuta kuin, että 14 milliamperia on muuten akun koko. Ja mulla tulee siihen paketti mukana. Eli on alkuperäinen paketti. Täällä paketissa on mukana lippulaput. Sitten täällä on laturi, eli 15 wattin. Muistaakseni täällä 15 wattin. Mä justiin tarkistin sen. Ei kun 18 wattin pikalaturi. Sitten siellä on USB-C, USB-C-piuha. Ja sitten siellä on kuulokkeet vielä. Eli se, mikä on niinku esimerkiksi tuosta USB-mallissa jäänyt pois, niin siinä ei ole enää kuulokkeita, mutta tässä on vielä kuulokkeet mukana. Eli tässä on kaikki, mitä alkuperäisenä tulee. Ja mun mielestä tälläkin puhelimella on 2 vuoden takuu. Eli tää on ollut mulla nytten aika lailla vuoden verran, eli tässä on vielä takuuta jäljellä. Eli tokihan takuulappu ja tämmönen saa mukaan, että jos jotain ongelmaa tulee. Mutta en ollut niin varma puhelin, että en usko, että on mitään ongelmaa. Mutta tämmönen näin. Tästä jollekin hyvä puhelin. 20.49 kello juuri nyt, kun kuvaan tätä videota. Eli tokihan me nollaan tän ja näin poispäin, ennen kuin mä annan sen eteenpäin. Tämmönen video tällä kertaa, tääkin oli tämmönen lyhyt infopaketti, että mä laitan tonne alas tän puhelimen hinnan, mitä mä siitä pyydän. Toki mä laitan tän muuallekin myyntiin, mutta tuolta näkee. Ja mielellään kaupat kasvotus sen, tai sitten voi lähettää esimerkiksi postiennakolla. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Gilurikittaa ja kumartaa, palata taas. Moro!